Privjet vaan kaikille! Nyt on aika pistää Adidas-takki päälle, mennä slaavikyykkyyn, ota leipää, ottaa makkaraa, ottaa vähän vodkaa. Nyt aletaan pelaamaan Metroa. Tää on peli, mistä mä oon puhunut jo kauan aikaa, ihan armeijasta asti. Kun mä olin armeijassa, mä tein tästä lyhyen videon tuolla pleikkarilla ja olin ihan, että kyllä mä joskus aion tätä pelata. Ja nyt se aika on koittanut. Eli itse asiassa yksi asia meidän pitää vielä hoitaa. Katsotaas. Sound. Mä pystyn varmaan jostakin vaihtamaan sen. Joo, eli siellä on varmasti ihmisiä, ketkä pitää Stalker-peleistä tosi paljon ja sitä kautta te tykkäätte Metrosta myös. Mitäs helvettiä? Vitun tietokone protestoi taas. Totani, se on paljon immersiivisempää, jos nämä hahmot puhuisi ihan venäjää, mutta siellä myöskin on varmasti sellaisia, ketkä niinku haluaa kuulla, että ne puhuu englantia, joten mä laitan sen englanniksi nyt, ellette te kaikki ole täysin sitä ideaa vastaan. Okei, ja miten me pelataan? Niin me pelataan survival-pelityylillä. Elikkä, with ammo and filters in short supply, deadlier combat and more challenging stealth, survivor style offers players the original survival horror-oriented experience of Metro 2033, with an emphasis on resource management and tense combat. Eli survivalissa meidän pitää olla vähän varovaisempia, meidän pitää ampua hyvin, me ei saada tuhlata tavaraa ja pitää olla vähän varovaisempia. Mutta sitten, meillä on Ranger mode, jossa poistetaan nämä HUD-elementit kokonaan. Tai no ei ihan kokonaan, mutta niinku 90% niistä poistetaan. Me otetaan tämä, Ranger Hardcore. Mä en oo koskaan pelannut Ranger Hardcore vaikeustasolla mitään Metroa, joten tää tulee olemaan mulle aika uusi kokemus siinä mielessä. Eli nyt sen lisäksi, että meidän hudit sun muut on disabloitu, niin viholliset tekee ihan käsittämätöntä lämää. Soon we would climb up into the howling wind to fight our way through whatever nightmares were waiting there. My long journey was nearly at the end. But would I have the courage, the will to see it through? Elikkä meidän pelihahmo on nimeltään Artyom, ja tässä pelin alussa se on Miller-nimisen sotilan kanssa matkalla pinnalle. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world, or send it straight to hell. Gotcha! We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom. Hämiksiä. Shh, tiho. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover. Selvä, avataan vaan. Se on E tossa. Elikkä tosta kai tullut mitään ilmoitusta, että pysty painaa. Pitää olla tosi tarkka. Use the auxiliary hand system to open the gate. Selvä. Avataan portti. Hii, väänä perkele! Mä en tiedä, että tekeekö tää täppääminen tästä nopeampaa, mutta tykkään ajatella sille. Poltetaan nää seitit pois, vähän mukavampi olla. Noin. Okei, tässä muuten saattaa tulla aika paljon sitten myöskin leikkailuja tämän pelin aikaan, koska mä nyt jo oon varautunut, että tää Ranger Hardcore-mode tulee olemaan oikeesti aika vaikea. Mä tuun kuolemaan tässä ihan törkeästi. Hei, filtereitä, hyvä. Onks mulla paljon aikaa? Joku venää, mulla ei oo maskia päässä vielä. Okei. Hep. Okei. Off we go. Seems like nobody's home. Ei täällä olla asuttu yli 10 vuotta. Okei, me ollaan menossa nyt pinnalle, joten pistetään maski päähän. This is the Korolev performance room. It's really close to the tower. Bobby, jop, se on ladattu jo. Okei, op, siinä on! Get the fuck down! Okei, vaan valmiina. Miller, hoida se! Hyvä. Op! Vitu mutantteja, perkele!
kyllä. Okei, äkkiä vaan uutta sisään, uutta sisään. Hitto, meillä ei ole panoksia paljon jäljellä enää. Okei, se on tyhjä. Pitää vaihtaa asetta. Onks mulla toista asetta? Ei taida olla. On mulla puukko onneksi. Hemmetin lepakkootuksia. Okei, meillä on muutama minuutti meidän filtterissä jäljellä. Pitää muistaa vaihtaa se ajoissa. Juu, no vedä! No niin. Tässä voi tulla vähän sekaantumisia jossain vaiheessa, koska tää peli ei kerro ollenkaan, että milloin sun pitäisi näpyttää E:tä tai vastaavaa, joten toivotaan, että siitä ei tule liian suuri ongelma. Miller, ei sulla olisi heittää panoksia mulle. Joo, toi on varmaan se torni. Varmaan. En näe muutakaan. Muita, hyvä. Oi, jop, siinä tuleekin. Suoraan päälle melkein. Kiitos. Zdarov. Hitto vie. Ei oo mikään paras sää täällä. Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it? Form a circle! Yes! Saatiin panoksia lisää. Okei, älkää piru vie tulko lähelle. Älkää tulko liki. Filtteri alkaa menee tukko. Menkää pois. Mene pois. Älä tuu liki. Joo, okei, joo, Mark tuu. Ah! Ui, okei, no me ei hitty tekee paljon. Ei! Onkohan Venäjällä tällaista? Life was never easy in the tunnels, but it was our home. 8 päivää. There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day. But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned 20, and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter arrived at the barricade. Okei, eli 8 päivää aikaisemmin me asutaan nähtävästi Exhibition-nimisellä asemalla. Elikkä, niin kuin nimi sanoo, tämä sijoittuu vuoteen 2033. Venäjällä, ainakin mahdollisesti myös muualla maailmassa, on pudonnut niin, pommeja putos. Ydinsota tuhos koko pinnan ja siellä ei voi asua enää. Ihmiset alkoi asumaan metrotunneleissa. Ja tämä Artyom, käsittääkseni se oli ihan pieni silloin, kun ne pommit putos. Ja se on asunut oikeastaan koko elämänsä täällä alhaalla. Hyvin pieniä himmeitä muistoja vaan siitä ajasta, mikä joskus oli. Artyom, you're awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on. Juu juu, pikku hetki. Mä olin katsomassa mun kuvia. Okei, toi oli meidän isäpuoli. Katsotaas, I want to believe, Metro 2035. Eli me pelataan myöskin tätä Redux-versiota tästä pelistä, eli tässä niinku on paranneltu grafiikkaa, ympäristöjä, tekstuureita, modeleita sun muita, tehty pieniä gameplay-muutoksia myös. Vähän kitaraa voi rämpytellä. Ihan kotoisan näköinen pikkunen mesta. Tähän me voitais ottaa messiä täältä. Lamppu voi koskea.
Let's go, Artyom. Jotkut, te ketkä olette mua seurannut ennenkin, etenkin striimeissä ollut mukana, kun mä Stalkerin joskus pelannut, niin... Mä rakastan tällaista niinku tunnelmaa. Niinku Stalker ja Metro-pelit molemmat on niinku ihan... Morris. Ihan siis niinku jumalan lahja oikeesti ihmisille, ketkä tykkää tämmöisestä vähän niinku kurjasta post-apokalyptisestä meiningistä. Ja siis omasta mielestä nämä niinku Metrot ja Stalkerit, nää pesee Falloutin ihan mennen tulleen, jos puhutaan. Niinku... Se on... Jos mä alkaisin selittää tätä, niin mä puhuisin varmaan koko läpi pelun yhtä asiaa. Jos teistä on tykkäämään tästä touhusta, niin te tuutte tykkäämään tästä läpipelusta ihan sikana. En tiedä, pidänkö slaavilaisesta stalker-kulttuurista, tai stalker-teemoista, tai aiheista, tai tarinoista, niin tämän läpipelun jälkeen sä kyllä tykkäät. Porukka jonottaa... Terve. Porukka jonottaa lääkäriä nähtävästi. How are the wounded? Not much improvement. Two died this morning. The Dark Ones do not kill outright. But they damage a victim's mind. Sooner or later, this leads to death. Dark Ones. Mutanteja, mitkä aiheuttaa psyykkistä vauriota. Okei, tässä on nähtävästi tämän mestan portti. Siltä ainakin näyttää. What the hell? Who could that be? It's Hunter. Mutants don't knock first. Open the damn gate. Tässä pelissä on sitten varmaan 4 ääninäyttelijää. Te tuutte kuulemaan tuttuja ääniä paljon tässä. Aha, no niin, siellä tullaan. Mikäs jumalan lähettiläs tää on? Welcome to Exhibition Hunter. Thanks. Now close your gate. It's been a long time, Hunter. Good to see you, Alex. Hello, Artyom. Hello, Hunter. So, Hunter, what's happening in the outside world these days? Not much. Most of what I hear is CSGO crazy. And the undead infesting your tunnels. Artyom. I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall. No hitto, kiitos. Anna tänne. These are not the usual mutant creatures. This is something else. What the hell? Something much worse. Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it. Wow. They're coming in from above. Venteessä. Oh shit. Onks kellä pyssy? Kirill, take your group to the tunnels. Alex, Hunter, we must stay here and defend the hall. All right, our team quickly. Sulla on haulikko, anna se. Okei, onko sulla siellä jotain? Sulla on rynkky. Okei, mitä mulla jäi? Voi vittu, pistooli. Voi pojat. Okei. Damn, they never come this far into this station. It's the hospital. They smell the blood. No niin, poja. Oh, jätkä, täällä on seisova pöytä. Mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Hyvä, meillä on taskulampu sentään. Oh. No niin, mistä se tulee? Oi! Terve! Hunter, hoidat sä sen? Se hoitaa sen, okei. Okay. Reload! Ja juman kautta! Ah! Ylikasvaneita rottia, perhana! Yes. Oi! Hitto, se oli liki. Älä... Et tule sieltä, perhana. Ei jumala.